Tervehdys kaikille ja tervetuloa 3-metrisille väinöverkoille. Sadekuuroja tosiaan luppaili, sen takia en ottanut mimmiäkään matkaa. Jos joku täällä kastuu, niin se on Jaku. 180 metriä on pötköä pyytämässä. Tämä paikka on tosiaan täysin uusi. Ei ole Jaku ennen tällä paikalla pielykään verkkoja. Ei ole harmata hajua, että tuleeko vai eikö tule. Näyttää, että ei ainakaan tukkatiheeseen nouse tuota kallaa. Eikä nämä ole tosiaan ollut kuin 4 vai 5 tuntia pyytämässä. Ahven. Se on 330 grammaa. Tuo. Oho, pyttyy. Ei oo totta. Myötänsä tulee näin. Tämähän ei ku 260-270. Johan on mylly. Tuommoinen pari sieltä. Jäätävä ahve. Lokeillakin olisi nälkä, vaan ei oo tullut nyt ku appuraa. Tätähän me ei raskita lokeille antaa. Saatais tuolta suurin piirtein käsittelyyn. On kyllä ihan vääränlainen tuo kihvelin nokka. Kihvelin nokka. 380 on tämä kaverus. Kommea mätiskä. Se meni pyttyyn ja sitten pitäisi saada lokeillekin kallaa taas. Voi, monta suuta on elätettävänä tuossa. Voi, nyt sitä rupeaa kohta tulemaan sitä vettä. No saattaa tuurilla mennä tuosta sivusta ohitettua saekuulla. Ei voi olla, mikä sinä oot. Näin pikkunen särki. Annetaan tuolle pikkuselle, mikä tuossa on. Sinne meni. Se oli luottopaki poika. Nen. Pieni poika. Se ensimmäisenä irti ja sitten tulikin appura. Ootko sinä syönyt mitään? Veret kartanolle. 240. Tuo. Harvakseltaan kyllä nyt nousee. Onko se 5. ahve tälle reissulle? Viimeinen karva, viimeinen. Ei siellä enää ollut. Tasapaksua. 260-270 on tuo. Ja pytty. Se oli melkein verkon päähän pätkähtänyt tuo ahve. Jaku ruppee vetäisemään verkon takaisin tuonne pyyntiin ja nyt sanotaan perinteisesti hellurei. Seuraavalla kerralla saatte sitten ruokka, kun maltatte siinä vaan ootella huomiseen asti.